semmoisella pitkällä junamatkalla, siis joka kestää päiväkausia. Siinä ollaan väkisinkin aika intiimissä tunnelmissa, hengitysetäisyydellä toisia. Siinä tulee semmoinen intiimi ja läheinen viritys väkisinkin ihmisten kesken, että siellä ei edes tommoinen maailmankuulu mestari etsivä ei voi asettua vuorelle ja julistella sieltä sitten tulikiven katkusia saarnojansa ja tuomioitansa. Tämä on niin kuin tärkein huomio mun mielestä tuossa Kenneth Branaghin uudessa elokuvassa. Idän pikajuna arvoitus. Agatha Christie elokuva. Sovitusdekkarista, jota on filmattu aiemminkin telkkariin ja valkokankaille. Hirvittävästi uutta tämä ei ehkä tuo, mutta mun mielestä ton tapaiset huomiot tästä tekee kuitenkin ihan niin kuin relevantti. Ja sitten se tietenkin, että se on kuvattu upeasti. Elokuvassa astutaan tämmöiseen ylelliseen ykkösluokan matkustajavaunuun idän pikajunassa, joka kulkee Istanbulista kohti Pariisia ja Lontoota. Ja koska on kyse Agatha Christie-leffasta, niin tietenkin siellä tapahtuu murha, jota sitten mestarietsivä Poirot käy tutkimaan. Poirota näyttelee ohjaaja Branagh itse ja hyvin näyttelee. Ei mulla tullut David Suseta telkkarista yhtään, kyllä ikävä siinä. Lisäbonuksena pitää mainita ihan äijän villit viikset, että siinä on tuntuu olevan useammat viikset kerralla siinä samassa naamassa. Näillä viiksille melkein tekisi mieli antaa ylimääräinen arvostelutähti tässä. Tässä elokuvassa on paljon ylellisiä kamerajoja, hienoja tämmöisiä vintage-matkustajavaunun puitteita, ykkösluokkaa ja ykkösluokan näyttelijöitä myös. Johnny Depp, Michelle Pfeiffer, Judi Dench, Olivia Colman ovat näitä matkalaisia ja eli myös epäilyksen alaisia tietenkin sitten. Tämä ilma on sakeanaan paitsi parfyymejä ja muita kalliita tuoksuja tietenkin, niin epäilyksiä ja virityksiä ja aavistuksia. Branagh tihentää hyvin tätä tunnelmaa kyllä. Moneen kertaan se tuossa Poirot roolissa puhuu, kuinka balance on tärkeä, balanssi ja tasapaino asioissa. Mun mielestä tässä elokuvassa se balance ei kyllä ihan onnistu. Se alkaa todella tolleen kiehtovasti ja kiinnostavasti, mutta kun juna tyssää vuoristoon lumivyöry eteen, niin vähän tyssää koko elokuva. Odottelua sit on aika paljon. Siinä on tietysti tämäkin, että useimmille varmaan tämä, niin kuin mullekin, niin tarina on tuttu ja se kerrotaan tässä kuitenkin aika perinteisesti sitten loppujen lopuksi. Ja loppuratkaisu jätetään kuitenkin tässä tietenkin kertomatta. Joulun pyhien jouluodotus, viihdettä, ihan laadukasta sellaista, 3 tähteä, mukavasti sujahtaa tällä.